Siis ettehän te nyt aio syyttää Kimmoa mistään rikoksesta. Kimmo on ylivoimaisesti rehellisin, kunnollisin ja hyväsydämisin mies, jonka mä tunnen. Ja sitä paitsi mun pressahaaveet menee 1000 pillun päreiksi, jos te nyt pidätätte mun kampanjapäällikkö. Ei tässä nyt ketään vielä syytetä. Eikö? Ei. No helvetin hyvä sitten. Me halutaan kuulla Hietalalta tarkka kuvaus siitä, mitä torstaina 12. päivä oikein tapahtui. No voin mä kertoa, vaikka ei siinä kyllä mitään tolkkua olla. Aloita ihan alusta. Ja olen nyt aivan rehellinen, koska nyt me ollaan tehty mitään väärää tällä kertaa. Nissinen. No joo, kaikki alkoi siitä, kun me lähdettiin Nissinen kanssa tapaamaan mahdollista vaalirahoittajaa. Nissinen ajoi. Kimmo ajoi. Niin, siis minä ajoin. No, Kimmo ajoi. Keskusteltiin siinä sitten mahdollisesta niin strategiasta, että mitä sanotaan ja millä lailla. Oot sä huomannut se maneeri? Minkä? No sillä on aina se sama maneeri. No mikä? No sillä maneerilla se voitti Oscarinkin. Siis mikä? Ummetus. Ummetus. Niin, se näyttää ihan siltä, niin kuin se olisi aina paskan housussa. Eikä No näyttää. Paskat näyttää. Mielestä ajaa jonkun mummon päälle. Onneksi on niin vanha, ettei varmaan tunnista. Onko se itse presidenttiehdokas, joka tuolla tavalla kaahailee? No hei! Voi vittu, skarppiharppu. Tuolla tavalla hurjastelet keskellä kaupunkialuetta. Minä olen tosi pahoillani. Minulla oli hirvittävä kiire ja hyvä, ettei sattunut pahemmin. Minä tästä lähenkin. Olen muuten narauttanut aika monta tuommoista kuumakalleja poliisille. Olet vai? Mitähän ne tästä sanois? No ei tässä nyt varmaan kannata poliisia ruveta kutsumaan. Minulla ei mitään oikeasti oli kiire. Olin menossa sairaalaan. Aha, Kyllä. ketä tapaamaan? Minun mummoa, hän on jäänyt auton alle ja on todella pahasti halvaantunut. No sepäs sattui. Niin, vähän liian hyvin sattui jo. Hetkinen, mennäänpäs nyt asia kerrallaan. Siis kuka näyttelijä näyttää siltä, niin kuin sillä olisi aina ummetus? Russell Crowe. Niin tarkoitat varmaan Russell Crowe. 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 Russell Crowe. En usko, että on sama henkilö. Asia selvä. Jatketaan. Mukavaa, että teillä on aikaa meille tavallisille kansalaisille. No siitähän tässä työssä loppujen lopuksi on kysymys. Ihan tavallisista kansalaisista, vai mitä? No näinhän se on. Näinhän se on. Taksi! Nissinen! Hoida homma kotiin! Rouva, muistakaa äänestää! Ja kalastaja torpalle! Kännykkä tähän. Kääritään se matto. Mikä pistoli? Mitä? Mikä pistoli sillä oli? Sellainen vanhanaikainen. Mitä natsiupseerit käyttää leffoissa. Luger. Varmaan joo. Eli parapelumi. Mutta siis mä haluaisin nyt selittää sen, että puhutaan mummoista, mammoista, mummeista, mummu ja mummi. Ne on 2 eri asiaa. On mummi, mummu, mummo ja mamma. Mitä ero niillä on? Jospa herra Hietala nyt kuitenkin jatkaisi. Ja jospa herra Stenfors pitäisi turpansa kiinni, kun tuo ei oikeasti kiinnosta ketään. Juuri näin. Mä voisin kyllä kertoa sen, että missä mä olin tuona aikana, koska tää on oikeasti kiinnostavaa. Mä olin tapaamassa sitä rahoittajaa, sen kampanjan rahoittajaa. Mä odottelin siinä aulassa ja tein sitä, mitä mä yleensä tein silloin aina, kun mä oon tylsistynyt ja oon yksin. Joo, ei kun nythän tää kuulostaa ihan siltä, niin kun mä olisin runkannut siinä, mutta sehän ei pidä paikkansa, koska eihän mä voi mitään runkkailla, kun mä olen presidenttiehdokas. Ajatelkaa, miltä se näyttäisi, että jos presidenttiehdokas runkkaisi siinä aulassa. Tai siis, no, enhän mä tietenkään tekisi niin, vaikka mä en olisikaan mikään ehdokas, niin ainakaan siinä aulassa. Tai missään muuallakaan en runkkaisi, koska vittu, eihän se... Voi vittu, tää menee aina tällaiseen näin, kun teidän kanssa rupeaa niinku juttelemaan, niin... Kukaan ei ole sanonut mitään. Herran Jumala. No, joka tapauksessa mä olin kadottanut kännykkäni siinä ja... Mietiskelin, että mitä mä voisin tehdä ajankuluksi ja rupesin miettimään presidentin uuden vuoden puhetta, että mikä mä aion pitää sitten. Anteeksi. Miten tämä liittyy Kimmon tarinaan? Liittyy. Miten? No liittyy, kyllä siinä on selkeitä yhtymäkohtia. Yhtymäkohtia. Niin, semmonen löysä korrelaatio. Löysä korrelaatio. Niin. Mitä se rahoittaja sanoo? Kun en mä tavannut sitä, kun se oli tehnyt tuplapuukkauksen, niin mä en... No voi vittu! No ei siinä ole mitään yhtymäkohtia, voitte jatkaa, olkaa hyvä. No, mulla ei tietenkään ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin Anteeksi, voinko mä poistua? Mitä? Voidaan käydä vessaan. Mene sinä saatana vessa. Niitä anteeksi. No mene sinä vessaan siitä saatanaa. Ja älä sä kirjoita mitään siitä mun runkkausharrastuksesta sinne, että Jouko. Se ei kellekään kuulu, että jos mä matkaan jossain, niin ota piirteinen mun kuvaa sinne. Siis sillä tavalla se mun juttu liittyy tähän Kimmon tarinaan. Se mun kännykkä, kun mä olin hukannut sen, niin se oli jotenkin jäänyt siihen kuskin paikalle.
Mutta tehän sanoitte, että se oli Kimmo, joka ajoi sitä autoa. Miten sun kännykkä päätyi kuskin paikalle, jos kerran Kimmo ajoi? Voi vittu. No niin. Herttoniemen Hertta. Mihinkä sitä seuraavaksi mennään? Halo! Kimmo, oot sä siellä? Onks Kimmo? Kerro terveisiä, sano, että maksaa velkansa. Aseella uhatuksi keskellä kirkasta päivää. Mikä siellä on tilanne? Hiljaa. Hei, info liike. Hiljaa. Vittu. Okei, me tullaan nyt sinne, Kimmo. Oota siellä tai me yritetään etsiä sut jotenkin. Noniin, moi! Lähdetään. Mihin? No, Lammassaareen. No voi vittu, mulla jää kahvi kesken. Kimmo saa maksaa kahvit. Vittu, Steffi, nyt lähdä. Tukipa nyt se turpas tai herra Luger tukkii sen sun puolesta. Tyylikästä. Tyylikkäästi sanottu sieltä mummolta. Tai herra Luger tukkii sen sinun puolestasi. Tykkään. Kiva, että sä tykkäät mun kidnappaajan puheenparasta. Anteeksi, kävin kakalla. Jatketaan. Kimmo! Moi! Moi. No voi vittu! Mä missasin taaskaankin äksyni. Ja Nissinen löi Hertsiä lapiolla päähän. Kyllä. Hyvin presidentillisesti. No, mitäpä en sinun vuoksesi tekisi, Kimmo. Olet minulle kuin oma poika. Onhan se aikamoinen tarina. Me uskomme, että tämä Hertta möi lääkkeet tälle matosta löytyneelle miehelle. Ainoa asia, mitä me emme ymmärrä, että mitä niille rahoille tapahtui. Asunnosta ei löytynyt mitään. Hertalla ei ollut mukana mitään putkikassia tai muuta sellaista. Ei. Voi vittu! Oletko aivan varma? Olen. Se on paljon rahaa. Niillä sais isot bileet pystyyn. Ei tykätä bilettää. Ei piletetä. Ei oo aikaa semmoseen. Eiköhän tämä ollut tässä. No niin, kiitoksia sitten vaan oikein paljon. Muistahan äänestää Nissistä tietenkin. Ja sinä myös. Ja älä viti kirjoittaa niitä vatkausjuttuja sinne, joo. No niin, lähdetään vittuun täältä. Ai, se oli kyllä jännää, mutta kysymys kuuluu, mitä tästä opimme? Mä en kyllä oppinut yhtään. Ei ole hiljaa! No silläkin uhalla, että okei, mä kuulostan nyt vähän korrilta, mutta että tää elämä ja tää hetki, niin se on ainut mikä meillä on ja se kannattaa käyttää hyvin. Kimmo, miksi sä pilaat tän kauniin hetken tommosella paskan länkyttämisellä? Ai minä pilaan? Niin. No mitä sä opit? No ainakin sen, että joidenkin mummojen kohdalla jarrusijasta pitää painaa kaasua. No niin, mitäs sitten? No pestään ne hertarahat tietenkin, että kisa voi jatkuu. Okei. Eli meidän vaalikampanjaa rahoittaa nykyään epäsuorasti huumennarkomaanit. Näin no. Mä olin koko kansan pressa.